Tunti. Nyt siis Pyhä Henki on annettu meille avuksi ja johdattamaan meitä, ja me veisammekin, että totuuden henki johda sinä meitä. Ja nyt Jeesus opetti, että tämä totuuden henki, Jumalan henki, niin kun hän tulee, niin hän johtaa meidät tuntemaan koko totuuden. Ja tämä oli erityisesti tietysti sanottu apostoleille, ja sen takia he sitten kirjoittivat Uuden testamentin Pyhän Hengen johdatuksessa. Mutta myös meitähän niin kuin johdattaa ja puhuttelee niin kuin Jumalan sanan kautta. Ja Jumalan sana on niin kuin tällainen, joka kirkastaa meille Kristuksen, ja Pyhä Henki auttaa meitä siinä, kun me luemme. Koska se on ainoa tapa meidän niin kuin säilyä ja pysyä uskossa, että me voimme pettyä itseemme ja me voimme pettyä toisiimme, mutta Kristus on niin kuin se, johon me uskomme, johon me panemme turvamme ja jota me seuraamme ennen kaikkea, ennen muuta. Ja siksi niin kun hän on se Jumalan virheetön poika, joka ei tee syntiä ja jota me palvomme ja johon me uskomme. Ja Raamattu on niin kun tämmönen, myös tämmöinen, siis mä puhuin nyt Raamatun arvovallasta edellisellä tunnilla, mutta tämä on niin kun myös totta, että Raamattu on tämmöinen armon väline. Ja että me saadaan tietoa Jumalasta, mutta sitten myös Kristus itse asuu sanassaan ja hän armollansa puhuttelee ja rakentaa meidän uskoamme, kun me ollaan tekemisissä Jumalan sanan kanssa, joko hyvissä saarnoissa, kun niitä kuunnellaan tai luetaan Raamattua tai muutakin hyvää kristillistä kirjallisuutta. Mutta ennen kaikkea Jumalan sanassa niin Kristus on niin kuin läsnä. Ja hän puhuu ja hän vaikuttaa meidän elämään. Ja sen takia on kaikkein tärkein asia saada lapsesta asti niin kuin tutustuttua Raamattuun. Että lapsi osaisi lukea Raamattua ja sitten nuorena ja sitten läpi elämän. Koska siellä Kristus asuu ja sen kautta hän puhuu ja johtaa meitä. Nyt kun Raamattu puhuu, niin se on Jumala itse, joka sanansa kautta puhuu. Raamatussa Jumala puhuu Mooseksen, profeettojen, Jeesuksen ja apostolien suulla. Ja kun hän niin kuin kohtaamme sen Jumalan sanan, me kohtaamme Jumalan oman puheen. Ja niiden opetusten hylkääminen on Jumalan hylkäämistä. Usko tulee kuulemisesta. Meidän täytyy kuulla tai lukea Jumalan sanaa, että se vaikuttaisi meissä parannuksen tekemistä ja uskoa. Vain Jumalan sana voi uudesti synnyttää meidät elämän aitoon uskoon. Olettehan te syntyneet uudesti, ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta Jumalan elävästä ja pysyvästä sanasta. Ja se tulee meidän tykökasteessa, se tulee ehtoollisessa, niin kuin tänään polvistuttiin ja kuultiin sinun edestäsi annettu ja niin edespäin. Ja Jumalan sana ruokkii meitä ja jokainen, joka haluaa säilyä Kristuksen omana ja säilyä terveessä uskossa tänä aikana, niin hänen täytyy olla tekemisissä Jumalan sanan kanssa. Meidän omat ajatukset ei riitä. Sieluvisuksen on helppo niin kuin, meidän omat ajatukset pyöräyttää niin sekaisin, että me ei tiedetä enää, mitä me oikein uskotaan asioista ja mitä me ajatellaan. Mutta kun me kiinnitytään Jumalan sanaan, niin se ravitsee meidät ja se terveellä tavalla sitten kiinnittää oman tunnon Jumalan tahtoon. Mutta sitten meidän täytyy pakosta sanoa pari sanaa myös siitä, että ei ole vaan tämä liberaali siipi, joka sanoo, että Raamattu ei ole Jumalan sanaa ja sä voit itse ajatella, vaan on myös olemassa tämmöinen niin kuin sisäinen sana, joka voi olla aika petollinen ja nousta, jos se on tarkkana, niin Jumalan sanan yläpuolelle. Nyt Jumalahan puhuttelee meitä sydämessämme, se on selvä. Sanansa kautta. Mutta jos mä niin kun, en ole saanut istutettua itseäni Jumalan sanaa, niin sitten ne ajatukset, jotka mun päähän nousee, sanotaan vaan, että mennään hiljaisuuteen ja kuunnellaan, mitä sydän sanoo, niin se puhuu paljon ihan täyttä roskaa. Se mun sydämeni. Anteeksi, jos tämä on liian rajusti sanottu, mutta sehän puhuu ihan niin kuin hölynpölyä mulle välillä.
Ja siksi mun täytyy saada niin oikaista myös omaa sydäntäni Jumalan sanalla. Ja tämä ajatus, että mun pitäisi oikaista omaa sydäntäni jollain Raamatun sanalla, niin se kuulostaa kauhean loukkaavalta tänä aikana. Että se, mikä mä vilpittömästi itse ajattelen, sitä pidetään niin kuin ylimpänä ohjeena mun elämään. Mutta Raamatussa on paljon tämmöisiä niin kuin, asioita, jotka sanoo, ja tässä puhuu tästä. Ja tässä on tämmöinen äärikarismaattinen tulkinta. Ei sinänsä armolahjat ja karismaattisuus, mutta tämmöinen äärikarismaattinen tulkinta, jossa menee niin kuin se sisäinen mielenliike ja tuntemukset ja tämmöiset näyt ja unet, ja ne menee niin kuin Jumalan sanan yläpuolelle. Niin ne johtaa ihan samaan käytäntöön kuin tämmöinen liberaali uskon tulkinta, jossa jokin kirkoskokous, piispankokous, kirkkohallituksen linjaukset nousee Raamatun yläpuolelle. Ja vanhassa ja uudessa testamentissa on näistä asioista jyrkkä jako. Kato tätä esimerkiksi. Jeremia sanoo, älkää kuulko profeettain sanoja. Tämähän on hämmästyttävä väite, koska koko ajan piti kuunnella profeetta. Jumala oli lähettänyt profeetteja. Mutta sitten siellä oli joukossa valheprofeettoja, ja Jumala sanoi niistä, älkää kuulko profeettain sanoja, noiden, jotka teille ennustavat täyttäen teille tyhjillä toiveilla. Oman sydämensä näkyjä he puhuvat, mutta eivät sitä, mikä tulee Herran suusta. Eli tämmöinen väärä profeetta, hän puhuu niin kuin omia mielipiteitä, oman sydämensä asioita, yrittää kiinnittää ihmistä omaan näkyynsä, eikä Jumalan sanaan. Ja edelleen siellä sanotaan, että minä en ole lähettänyt noita profeettaa, silti he juoksevat. Minä olen puhunut heille, kuitenkin he ennustavat. Jos he olisivat seisseet minun neuvottelussani, niin he luistaisivat minun sanaani kansalleni ja kääntäisivät heidät pois pahalta tieltä ja pahoista teosta. Ja edelleen, katso sen tähden, minä käyn niiden profeettain kimppuun, sanoo Herra, jotka varastavat minun sanani toinen toiseltaan. Katso, minä käyn niiden profeettain kimppuun, sanoo Herra, jotka ottavat sanan omalta kieleltään, mutta sanovat, se on Herran sana. Minä en ole heitä lähettänyt, he eksyttävät minun kansani valheillaan, en ole heitä lähettänyt eikä käskynyt, että heistä ei ole mitään hyötyä tälle kansalle, sanoo Herra. Jos ottaa äärimmäisen esimerkin, niin tämä voi niinku aueta paremmin, että tuolla yhdessä rukoushetkessä yhdellä paikkakunnalla oli semmoinen nainen, joka tuli naimissa olevan miehen luo ja sanoi, että mulla on Herralta sulle ilmoitus, että mä oon saanut tämmöisen profetian sulle, ja se on se, että sä oot naimisissa väärän naisen kanssa, että sun pitää mennä mun kanssa naimisiin. Niin tässä vaiheessa, mä oon todella iloinen, että te nauratte, koska tässä vaiheessa niin kun olisi pitänyt niin kun kellojen soida ja tämän naisen niin kun todeta, että kuule, tai tämän miehen, että nyt ehkä sun kannattaisi ottaa kahvit tuolla välillä. Mutta siis ajatelkaa, että tällaista on. Ja lievemmässä muodossa tätä on vaikka kuinka paljon. Ihmisiä on kehotettu tekemään kaikenlaisia asioita. Me tänään saatiin, ja mä en mielistele nyt, kun mä sanon näin, me saatiin erittäin hyvä tasapainoinen opetus tuolla kuulla siitä Jumalan parantavasta läsnäolosta, mitä hän voi tehdä. Ja hän ei aina tee sitä. Eräs mun pariskunta tuttu oli, mies sairastui syöpään vakavasti. Ja sitten kävi sillä tavalla, että ympäri Suomea, jopa siis satoja kilometrejä ajoi tämmöisiä lainausmerkeissä profeettoja sanomaan tälle miehelle, että Jumala sanoi, että sä paranet. Sä et kuole tähän. Ainoa, joka oli eri mieltä, oli hänen lääkärinsä, joka sanoi, että sä kuolet tähän. Me ei pystytä sua pelastamaan. Hän ei uskonut sitä lääkäriä, hän uskoi näitä profeettoja ja hän kuoli. Ja hänen vaimonsa ja tyttärensä joutuivat tästä niin syvään uskon kriisiin, että he jätti joksikin aikaa koko kristillisen kirkon ja seurakunnan. Koska he olivat niin kuin sisäistäneet tämän, että Jumala on nyt luvannut meille, että tämä mun mieheni paranee. Ei Jumala ollut sellaista luvannut, vaan nämä profeetat, jotka tulivat pitkin Suomeen, ajoivat hänen luokseen ja sanoivat näin. Ole varovainen tämän asian kanssa.
kaikki mitä sydämestä nousee ei ole Jumalan sana. Tarkista se Raamatusta ja tarkista mielellään myös muilta ihmisiltä ja paimenilta. Kysy, että minulla on tämmöinen ajatus. Ei se ole mitään niin kuin tottelemattomuutta, se on päinvastoin erittäin viisasta, että sä kysyt, että mitä sä ajattelet tämmöistä. Mä oon tämmöisten niin kuin kokenut, mä olisin tätä mieltä, mutta onko tämä Herrasta? Siis mikä on Herrasta? Se, mikä on Jumalan sanan mukaan. Se on niin äärettömän yksinkertaista. Jos se on Raamatun vastasta, se ei ole Jumalan sanan mukaan. Jos se on Raamatun mukaista, se on sitä. Jos se puhuu asioista, jotka eivät ole esiinny ollenkaan Raamatussa, niin sitten me ei voida tietää mitenkään. Sitten täytyy olla erityisen varovainen. Et mä tiedän siis ihmisiä, jotka on tämmöisen profeetan käskystä myynyt talonsa ja kaikki, ja sitten ne on myöhemmin katunut syvästi, että joutuvat ahdinkoon, kun tottelivat tämmöistä. Että täytyy olla tosi niin kuin hereillä tässä ja valveilla. Tämä on yhtä vaarallinen, mä kutsun tätä vasemmaksi siiveksi, tämä niin kuin vasen siipi, kuin se oikea äärisiipi, jossa niin kuin kielletään, että tämä on Jumalan sanaa. Raamattu on Jumalan sanaa, ja meidän sydämemme ei ole Jumalan sanaa. Toki viisas niin kuin ihminen, jonka sydämessä on paljon Jumalan sanaa, voi antaa erittäin hyviä ja viisaita lohduttavia sanoja tai neuvoja. Tätä ei missään nimessä kielletä. Ja uskon myös, että on olemassa semmoisia erityisiä viisauden sanoja, joista Raamattu mainitsee. Mutta en pitäisi mitään, joka ei tule suoraan Raamatusta, niin kuin välttämättä varmasti Jumalan sanana. Tämä on niin kuin hyvä. Täällä on sitten vielä tämmöinen kohta. Jos sinä ihmisenä käännät kasvusi kansasi tyttäriä vasta, jotka joutuvat hurmoksiin oman sydämensä voimasta. Joitakin aikoja sitten oli tämmöinen herätys, jossa Lontoossa esimerkiksi, se oli kyllä Suomessakin ja joka paikassa, niin että ihmiset joutuivat tämmöiseen valtavaan hurmokseen ja sätki ja potki ja kieriskeli lattialla. Ja sitten ne sanoi tällä tavalla, että esimerkiksi yksi kertoi, että joka siis sanoi, että tämä on Pyhän Hengen työtä. Että Pyhä Henki tekee niin väkevästi työtä, hän sanoi, että me ei pystytä edes ajamaan autolla kotiin kokouksen jälkeen. Me ollaan niin juovuksissa Pyhästä Hengestä. Se kuulostaa aika niin kuin hengelliseltä, eikö totta? Mutta siis nyt pitäisi lamppujen syttyä sekä keltaisten että punaisten. Koska mitä se kohta sanoo, joka sanoo, että täyttykää Jumalan hengellä, niin mitä se oikein sanoo? Niin tämä on niin kuin hirmu tärkeä niin kuin huomata vaan, ja sitä ei helposti aina huomata, että kun se sanoo, että älkää juokko viinistä, siitä tulee istasmeno, vaan täyttykää hengellä. Ensinnäkin, tässä ei sanota, että samoin kuin te aikaisemmin juovuitte viinistä, niin nyt juopukaa hengestä. Vaan tässä sanotaan, älkää juopuka viinistä, vaan vastakohta viinistä juopumiselle on hengellä täyttyminen. Eli se on niin kuin ihan eri asia kuin juopuminen. Ja sitten just ennen on sanottu, katsokaa tarkoin kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Älkää olko järjettömiä, vaan ymmärtäkää mikä on Herran tahto. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee istasmenoa, täyttykää hengellä. Eli Jumalan hengen työ on täys vastakohta juopumukselle ja holtittomalle. Jos Jumalan henki tekee kokouksessa väkevästi työtä, niin taatusti pystyy ajamaan autolla kotiin. Ihan todella hyvin. Ainoa on se, että ajaa varovaisemmin ja tarkemmin kuin aikaisemmin. Okei. Sitten täällä sanotaan vielä näin, että jotkut sanovat, että minä olen nähnyt unta, olen nähnyt unta, kuinka kauan, mitä mielessä noilla profeetoilla ennustavat oman sydämensä petosta. Ja sitten sanotaan, että se, jolla on uni, kertokoon unensa. Ei se poissuljettua, että sä saat niin kuin raamatullisesti puhuttelevan unen.
Mutta se, jolla on minun sanani, puhukoon minun sanani, mitä tekevät oljet jyvien seassa, sanoo Herra. Eli tämä on tämä vasen laita. Ja tiedätkö, mistä tämän huomaa välittömästi? Tästä. Jumalan sanaa Raamatussa ei koskaan kehoteta koettelemaan, että onko se jumalasta vai ei, Raamatun sanaa, vaan kehotetaan kuuntelemaan, tottelemaan. Se ei ole väärässä, se ei erehdy. Meidät tuomitaan sen mukaan. Se on välttämätöntä ja riittävää. Siinä ei koskaan ole astian makua, eikä se koskaan johda harhaan, ja se on ihan kaikista. Profetoiminen, sen lahja ja tämmöiset näyt ja muut, ne on aina koeteltava, ne voi olla erehtyväisiä, niitä voidaan valikoida, pitää se mikä hyvä on ja jättää muu. Ne ei ole itsessään riittäviä eikä välttämättömiä, niissä on usein astian maku, ne voi johtaa harhaan ja ne on vain alejallisia. Eli kun sä pidät tämän mielessä tämän eron, niin sitten on niin kuin turvallisella vesillä. Pyhä Henki todellakin puhuu tänä päivänä Raamatun sanan kautta, sananmukaisissa saarnoissa, opetuksissa, profetioissa, keskusteluissa, tapahtumissa ja myös sananmukaisissa ajatuksissa. Jos sinulle tulee, no mä otan oikein niin kuin hauskan pienen esimerkin. Kyse on siis 7-vuotiaasta yhdestä pikkutytöstä, joka oli ollut leikeissä pihalla ja sitten yksi poika ei mahtunut leikkeihin mukaan. Tämähän on niin kuin lasten maailmassa tyypillistä ja siitä voi jäädä jopa arvet, että en mahtunut mukaan. Mäkin muistan vielä, kun seisoin jääkiekkokentän vierellä ja sitten kun kysyi siellä arkana, että kummalle puolelle mä menen, niin sitten sanoi, että sä voit mennä maalitolpaksi. Niin se on niin kuin kurja kokemus. No, tämä pikkutyttö oli siellä ja sitten tämä poika ei päässyt mukaan, vaan lähti vähän surullisen näköisenä kotiin. Tiettikö, mitä 7-vuotias teki? Hän meni soittamaan ovikelloon. Ja hän kysyy, kun poika avaa, että pahoitiko sä äsken mielessä, kun sä et mahtunut mukaan pelaamaan? Semmoista 7-vuotias. Oi että kun mä oppisin ton. Siis sana voi todellakin niin kuin puhutella mua ja sanoa, että nyt me pyytään anteeksi, nyt menet auttamaan, nyt menet sitä ja tätä. Siis kaikkea hyvää. Mutta meidän pitää olla varovaisia, ettei se lyö niin kuin yli. Mutta jos sä haluat niin kuin säilyttää uskosi ja pysyä lujana tässä vaikeassa ajassa, niin lue Jumalan sanaa. Kuuntele sananmukaisia saarnoja ja opetusta. Keskustele ja ole mukana. Niin sä tarvitset seurakuntayhteyden. Yksinäinen puu ei kauan pala. Ei kauan pala. Oletko sitten kuullut siitä miehestä, joka sanoi, että mä en mitään seurakuntaa tarvitse, että mun kirkkoni on tuolla metsässä. Ja hänen kaverinsa sanoi, että siellähän se näyttää olevan sun uskosikin. Metsässä. Eli kyllä sä tarvitset muiden kristittyjen tukea. Ja jos se viittaa siihen lauluun, metsä kirkkoni olla saa, niin se tarkoittaa sitä, että hän kaipasi sinne kirkkoon, joka oli siellä metsässä. Se on monesti muistuttanut joku. Mäkin olen vasta ymmärtänyt se aivan vasta, että todella ei se tarkoittanut sitä, että hän haluaa mennä yksin vaan sinne metsään, vaan aikaisin sinne. Niin. Jos mä saisin olla siellä, missä puhua. Erittäin hyvä muistutus. Mä oon muuten ollut Romaniassa aikoinaan, niin meidät vietiin keskelle metsää semmoiselle pienelle aukeamalle ja selitettiin, että kun oli kiellettyä kokoontua kristittyjen kokonaan, niin ne lähetti toisilleen, niin salainen poliisi ei tajunnut, kun ne lähetti salaviestillä koordinaatit. Että mihin ne menisivät. Meni koordinaattien mukaan metsään ja totesi, että siellä oli sitten iso joukko ja sitten ne lauloi ja rukoili ja piti Jumalan palvelukseen ja sitten ne häipyi jokainen ympäriinsä ja sitten poliisi löysi vaan, että oho, täällä on jotain tehty, mutta ei tiedetty mitään. Ja sitten ne vaihtoi joka kerta paikkaa. Seuraava sunnuntai oltiin tuolla Jumalan palveluksessa, seuraava tuolla ja
sitten kysyttiin pastorilta, niin hän ei tiennyt missä ne, niin ne on, voi olla missä vaan. Ei hän valehti, vaan totesi, että ne voi olla ihan missä vaan, en minä tiedä missä ne on, en sunnuntaina vielä. Joo, niin siis ei yli sen, mikä on kirjoitettu. Yksinkertainen, turvallinen, hyvä sääntö. Raamatun opetukset, varsinkin jos me sidotaan ihmisten omatuntoa, eli sanotaan, että sun pitää tässä kristittynä pysyä, niin meillä täytyy olla, me voidaan näyttää ne selvästi Raamatusta, että näin on kirjoitettu oikeasti. Siis tässä niin kuin, tämä kristikenttä on niin kuin moninainen ja haasteellinen. Mulla kerran Raamattukoulussa Ryttylässä istui 3 sisarusta. Tämä siis ei ole mikään salainen eikä missään tapauksessa sielunhoidollinen, ne puhuu kaiken avoimesti koko sille porukalle siinä. Ja ne sanoi, että naisena minussa ei ole mitään, mikä joku saarnamies ei ole moittinut. Tukan pituutta, hiusten väriä, kaula-aukon suuruutta, hameen pituutta, korvarenkaita, huulipunaa, silmäripsiä. Kaikkia on moitittu julkisesti, mitä voi olla. Kokonaiskuvan saamiseksi nämä 3 sisarusta kävi nyt oikeutta isänsä vastaan hyväksikäytöstä. Mä sanoin niille, että älkää koskaan enää antako kenenkään nöyryttää itseämme tuolla tavalla siis näistä saarnamiehistä. Jos saarnamies rupeaa puuttuu sun pukeutumiseen, niin lähde kahville. Lähde kahville. Jos hän puuttuu sun kasvoihin ja sun hiuksiin, ja ei se kuulu hänelle. Hänen kuuluu opettaa Jumalan sanaa. Sitten, niin mä jouduin tosi vaikeaan tilanteeseen. Mä nimittäin opetin siellä Pietarin kirjettä. Ja jos olette oikein Raamatun tuntijoita, niin te tiedätte, että nyt joutuu kaveri vaikeuksiin, koska se sanoo noin. Ja sitten täällä kuitenkin sanotaan, täällä Pietarin kirjeessä tällä tavoin. Pieni hetki. Täällä sanotaan näin. Älköön teidän kaunistuksenne olko ulkonaista tukkalaitteilla ja kultakoruilla koristautumista tai hienoihin vaatteisiin pukeutumista, vaan olko se katoamaton salassa oleva sydämen ihminen ja niin edespäin. Mitäs nyt sanotaan? Eikö se ole Raamatun sana? Mä sanoin niille sisaruksille, mulla on teille nyt tämä erittäin tärkeä asia. Teidän pitää aina katsoa, että se kohta, mitä te luette tai mitä teille lainataan, on ymmärretty oikein. Nimittäin, tässä on yksi hauska juttu tässä jakeessa. Ja mä pidän tätä Jumalan sanaa, niin kuin kaikki muut, mutta tässä on yksi hauska juttu. Tässä ei ole olemassakaan alkukielessä sanaa hienoihin vaatteisiin. Vaan siinä lukee jo näin. Älköön teidän kaunistuksen on ulkonaista tukkalaitteita ja koristautumista tai vaatteisiin pukeutumista. Ja jos se kohta nyt merkitsee, että kultakorut kaikki on kielletty, hiusten laittaminen kaikki on kielletty, niin silloin myös kaikki vaatteet on kielletty. Se on siis ainoa tapa lukea tämä kirjaimellisesti, jos sä haluat lukea tämän kirjaimellisesti, se on ainoa tapa. Älköön teidän kaunistuksen olko vaatteisiin pukeutumista, kultakoruja, hiusten laittamista. Okei, ei mitään hiusten laittamista, ei mitään koruja, ei mitään vaatteita. Mutta sitten meillä tulee vielä isompia ongelmia. Tulee kylmä muun muassa. Eli aidosti nyt siis, tämä kohta on ihan selvä. Paavali sanoi, että ei siitä tule mitään, jos te pidätte joka seurakunnan kokouksen jonkinlaisena muotinäytöksenä, että kaikki niin kuin vaan kilpailee keskenään. Ja niin kuin jostain mä kuulin, että oli semmoinen ulkomailla Amerikassa seurakunta, että kaikilla oli naisilla semmoiset valtavat hatut, niin kukaan ei nähnyt niiden takaa mitään. Siis sieltä istui semmoisen rouvan takana.
Niin siis Paavali, tämä on ihan tavallista järkeenkäypää julistusta, että älä keskity tällaisiin asioihin liikaa. Mutta totta kai saa hiuksensa kammata, pestä. Vaikka mun nuoruudessa jossain herätyksessä oli vähän niin kuin kaikkein hienointa, ettei pessy ollenkaan hiuksiansa. Sitten oli oikein todella hengellinen ihminen. Mutta sitten se oli muille taas vähän hankalaa. Että ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Nyt pitää olla tarkkana, ettemme me joudu tämmöiseen hengelliseen väkivaltaan. Onneksi se on harvinaista, ja sitten se kuitenkin ei ole aina harvinaista. Se voi esiintyä. Ja täytyy olla tarkka sen kanssa. Nyt kun sanotaan, täyttykää hengellä, ja tämä on nyt siis, jos joku ihmettelee, mistä me nyt oikein puhutaan, niin me puhutaan siitä, miten elää tänä lopun aikana. Sana, seurakunta, Jumalan henki. Niin kun sanotaan täyttykää hengellä, niin katso tätä listaa, kun toisessa kohtaa sanotaan kolossalaisessa, se on eri kirje, niin sanotaan, että runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Ja toinen eri kirje, Efesolaiskirje 5, sanoo, että täyttykää hengellä. Niin seuraukset on aivan samat. Puhuen keskenänne, opettajan neuvonen toinen toistanne. Veisaten ja laulaen, veisaten kiitollisesti Jumalalle. Olkaa toinen toisilleen alamaiset, vaimot olkaa miehillinen, miehet, lapset, niin edespäin. Siis tämä on niin kuin aivan selkeä asia, että Paavalille, kun täytyttiin sanalla, niin täytyttiin hengellä. Kun täytyttiin hengellä, niin täytyttiin sanalla. Ne on naimisissa keskenään sana ja henki. Ja niiden erottaminen on kaikkien harhaoppien äiti. Hengen ja sanan erottaminen on kaikkien harhaoppien äiti. Sen jälkeen henki vie minne vie ja sana ei enää jarruta missään. Okei, siis mä hyppään tän nyt yli, koska mä haluan vielä sanoa muutaman sanan tästä. Että kun siis, mutta ajatellaan Jumalan sanaa, niin sitä ei pidä jakaa sellaisiin, että tämä on Jumalan sana, tämä ei ole. Että se on vanha liberaaliteologinen totuus, että Raamattu sisältää Jumalan sanaa, mutta se ei niin kuin ole sitä. Ja nyt Paavali puolestaan kirjoittaa näin, että jotka nämä apostoliset opetukset, jotka hän on siinä antanut, Jeesuksen Kristuksen puolesta, siinä on pieni kreikkalainen sana dia puolesta tai niin kuin sijasta, että apostolit puhuu niin kuin Jeesuksen arvovallalla, ne ensimmäiset apostolit. Ja niin, joka ne hylkää, ei hylkää ihmistä, vaan Jumalan, koska niiden opetus on Jumalan sana. Ja se siis tarkoittaa sitä, että ei vain vanha testamentti, evankeliumit ole Jumalan sana, vaan myös apostolien teot ja kirjeet ja ilmestyskirja on Jumalan sana. Koko se Jumalan sana on. Ja siksi me emme voi tehdä tämmöistä jakoa, että me sanomme, että tämä... Mä uskon kyllä, mitä Jeesus opettaa, mutta en mä siihen Paavaliin usko. Ei semmoista jakoa voi tehdä, koska Jeesus puhuu Paavalin kautta. Hän sanoo sen tässä. Jeesus itse ensin sanoi, että joka kuulee häntä, niin hänen sanansa ei ole hänen omansa, vaan isän. Ja sitten hän sanoi, että joka ottaa vastaan sen, joka hän lähettää, ottaa vastaan hänet. Ja joka ottaa minut vastaan, ottaa vastaan sen, joka minut lähettää. Ja sitten hän lopuksi sanoi, joka kuulee teitä, kuulee minua, joka hylkää teidät, hylkää minut. Mutta joka hylkää minut, hylkää sen, joka minut lähettää. Jos on eri mieltä Paavalin, Pietarin, Johanneksen kanssa, niin sinä olet eri mieltä sen Jeesuksen kanssa, joka heidän kauttaan puhuu. Jos on vain heidän opetuksensa ymmärtänyt oikein. Mä taas hyppään vähän yli tätä tutkimusta, koska tätä on niin paljon täällä. Ton mä haluan näyttää siis. Jo vuonna 11, mitkä asiat oli nousussa Suomen evankeliumkirkossa? Vähemmistöjen oikeuksien edistäminen, oikeudenmukaisuuden esimerkiksi tasa-arvon edistäminen ja auttaminen. Laskussa vähemmän kiinnostavia, vähemmän tärkeinä pidettyjä evankelioimia, lähetystyön, Raamatun opettaminen ja lukeminen. Kyllähän tämä osoittaa, mihin
suuntaan ollaan menossa. Ja viimeinen osio tänään on tämä, että miten me nyt siis tässä lopun ajassa elämme. Mä sanoisin, että hyvin rakentava ja tärkeä ero pitää tehdä. Pitää miettiä aina, että onko tästä asiasta nyt olemassa niin kuin kristillinen näkemys ja sitten joku semmoinen ei-kristillinen näkemys. Niin kuin esimerkiksi monessa asiassa on. Ja sitten voi tarkentaa kysymyksiä ja kysyä, että mikä on perimmäinen todellisuus. Kristinuskon mukaan se on Jumala. Ja tämmöisen kulttuurihengen mukaan se on vain Jumala. Jumala ei ole, tai se on joku tämmöinen epämääräinen voima. Kristinuskon mukaan Jumala on luonut maailmankaikkeuden. Tämän ajan ajattelun mukaan se on luonut itsensä. Kristinuskon mukaan ihminen on Jumalan ylläpitävä ja hänestä riippuvainen. Ei-kristillisen ajattelun mukaan ihminen on itse itsensä Herra, itse riittoinen. Ei tarvitse Jumalaa. Mikä on väärin? Raamattu ja mikä oikein? Raamattu mukaan Raamattu on korkein ohje. Tämän maailman ajattelun mukaan ihminen itse on kaiken mittapuu. Raamattu on vain ihmisten ajatuksia. Ja koska Jumala on luojamme ja Herramme, hänellä on oikeus määritellä ihmisellä, mikä on oikein ja mikä väärin. Ja me luotamme siihen, että hän on rakkaus ja on sanonut hyviä asioita ja hyviä neuvoja. Hän ei ole niin kuin piinannut meitä jollain käskyillä, vaan hän on antanut ne suojellakseen meitä elämässä. Mutta maailmassa ajatellaan, että koska me ollaan autonomisia, niin kuin myös hengellisesti ja moraalisesti, niin me määritellään itse, mikä on oikein ja mikä väärin. Ja se, mikä on sulle oikein, se voi olla mulle väärin, ja se, mikä on sulle väärin, voi olla mulle oikein. Näin on tietysti joissain asioissa. Jos me mennään yhdessä jonkun teistä kanssa vaatekauppaan, niin ei me ruveta toisillemme määrittelemään. Jos sä tykkäät tietystä väristä, niin okei, mä tykkään jostain toisesta, ei sillä ole väliä. Jos me mennään jäätelökauppaan, niin aivan sama asia. Osta ihan mitä haluat ja toisen ei tarvitse ostaa. Mutta jos me puhutaan tämmöisistä ratkaisevista isoista kysymyksistä, että kuka on ihminen, mitä pitäisi ajatella ihmisen ihmissuhteista ja avioliitosta ja lapsista ja vanhemmista ja kaikista, niin niihin puuttuu käskyt. Niihin on käskyt olemassa. Ja tämä on nyt se niin kun koetinkivi, että tämän päivän ihminen ei halua, että kukaan puuttuu. Ei saa kukaan puuttua. Sitten hän kuitenkin tietysti itse seuraa kaikkia muotilehtiä ja muita ja toimii täysin niiden mukaan. Yleinen mielipide, käytäntö ratkaisee, miten mennään tässä maailmassa. Ja se virta vie usein harhaan. Ja jos sanotaan, että kirkko ratkaisee, niin siinäkin on omat ongelmansa. Sanotaan, että rakkaus ratkaisee. Tähän on se yleisin. Voiko rakkaus olla väärin? Voi. Totta kai se voi olla väärin. Siis, jos sä rakastat väkivaltaa, niin se on väärin. Jos sä rakastat rahaa yli kaiken, niin että sä varastat sitä, se on väärin. Jos sä rakastat monia ja haluat monisuhteisen avioliiton, se on väärin. Jos sä rakastat, siis on loputtomasti asioita, joissa voit panna sen sanan rakkaus. Mutta nyt se on sellainen taikasana. Ja kun sanotaan, että voiko rakkaus olla väärin? Mikä sinulle tuomitsemaan minun rakkauteni? Niin sitten niin kuin ihmiset menee niin kuin sanat suusta ja ne niin kuin on, että niin joo, totta, että mitä mä oon sanomaan. Ei, kun totta kai sä oot sanonut. Siis te kaikki, jotka istutte täällä tänään, teillä on pitkä elämän kokemus. Te tunnette Jumalan sanaa, älä anna kenenkään kävellä sinun ylitsesi kristittynä ja sanoa sinulle tämmöisiä typeryyksiä, latteuksia, että kaikki rakkaus on yhden arvoista. Ei todellakaan ole kaikki rakkaus. Jotkut rakastaa ihan pimeitä asioita. Kysymys on siitä, kuka sen saa määritellä. Jumalan sana vai kuka? Mä luin yhtä kirjaa kerran, missä sanottiin, että miten rakkaus syntyi. Se syntyi, kun
evoluution aikana metsästäjä lähti metsästämään ruokaa sille vaimolle ja perheelle, niin se rakkaus syntyi siinä, että se rupesi kaipaamaan kotiin. Ja se oli niin kuin rakkautta, että se lähti kotiin sieltä metsältä. Silleen syntyi rakkaus. Raamattu sanoo näin. Tässä näkee sen äärettömän eron. Raamattu sanoo, että rakkaus on isän, pojan ja pyhän hengen keskinäinen suhde. Se on todellinen, aito, iankaikkinen, jumalallinen, puhdas, pyhä rakkaus. Ja se on tullut tähän maailmaan Jeesuksen persoonassa. Ja siksi Jeesuksen persoona on kaiken mittari. Ja Jeesus nosti lapsen, naisen, niin edelleen aivan uuteen niin kuin arvoon. Aivan totaalisen uuteen arvoon. Siis Jeesuksen aikanahan lapsia jätettiin ulos kuolemaan, kun tuli liikaa lapsia. Niin sanottu lasten heitteille jättö. Siitä on Sleyn yksi johtava teologi Erkki Koskeniemi tehnyt perusteellisen akateemisen tutkimuksen ja sitten kirjoittanut myös kansantajuisen pienen kirjan lasten heitteille jätöstä ensimmäisenä vuosisatana. Ja se oli vaan sellaista, että se, jos tuli niinku liikaa, niin sitten laitettiin se lapsi tuohon rappusille ja kääreisiin ja sitten sen haki koirat tai joku haki sen prostituutioon tai se muuten hävisi. Ja sitten tuli kristillinen usko, ja sitten tuli Jeesus, ja sitten tuli apostoli, ja tämä homma loppui. Koska he sanoivat, että tämä lapsi on Jumalan luoma, ei sitä rappusille jätetä. Ei sitä voi näin käsittää. 800-luvulla Suomessa tehtiin sama juttu. Jos tuli tyttövauva, jota ei haluttu, niin pantiin hankeen. Sitten tuli kristillinen usko tähän maahan. Niin nyt siis kun meillä on, kuulkaa, valtavan hieno historia. Meillä on valtavan hyvä Jumalan sana. Älä anna kenenkään lyödä sinua paistinpannulla päähän, että ole sinä hiljaa ja nyt mennään niin kuin uusille urille kokonaan. Sanot vaan, että mä olen uskon näin ja mulla on tähän hyvät perusteet. Mä perustan Jumalan sanaa ja kristillisen kirkon aitoon historiaan, että en mä aio luopua tästä, että tehkää sitten mitä hyväksi näette. Koska nyt tarvitaan kaikkien ääni. Siis nämä on semmoisia asioita, mitä nykyään pyritään hävittämään. Oikea, väärä, Jumala, saatana, Raamattu, kaikki muutkin. Pyhyys, synnillisyys, luoja, luotu, langennu, puhdas oppi, harha oppi, ihminen, eläin. Nämä pyritään kaikki niin kuin sekoittamaan, ettei näitä eroja tehtäisi. Mutta ne on aivan ratkaisevia eroja. Ja viimeinen. Mikä on totuus? Raamattu vastaa siihen kysymykseen ja kertoo, mikä on totuus. Se kertoo totuuden itsestämme, Jumalasta ja maailmasta, jossa elämme. Tämän maailman ajattelussa me tutkitaan vaan omaa sisimpää, löydetään oma totuus ja mennään sitten kukin sen mukaan. Mä luulen, että ollaan tänään aika kauan istuttu, että nyt voisi ruveta pikkuhiljaa lopettaa, mutta onko teillä nyt oikeasti tästä kysyttävää tai kommentteja, niin voidaan ottaa niitä tässä vaiheessa. Mut vielä toistan sen, että toivottavasti en ole tämmöisillä vaikeimmilla asioilla ja sitten tämmöisellä ajan kuvaamisella niin kuin masentanut ketään, vaan olkaa rohkeasti kristittyä, tukekaa toinen toisianne, tukekaamme toinen toisianne, rukoilkaamme toistemme puolesta. Ja muistan, kun olin päätoimittaja ja oli yksi tosi raskas päivä ja oli tullut kaikkia huonoja uutisia ja mä olin tosi väsynyt, sitten mä olin lähdössä kotiin ja huomasin, että on postipullu, päivän posti ja siinä oli yksi kortti ja sitten mä ajattelin, että jos tässä nyt vielä tulee kritiikkiä, niin mä en kyllä tiedä, miten mä oikein teen. Ja sitten mä otin sen kortin ja käänsin sen, olisi 6 allekirjoitusta, sen mä näin ekana. Ja sitten siinä oli teksti, että meillä on täällä Raamattu piiri, se oli jossain, tiedä missä, mutta jossain Pohjanmaalla se oli. Ja me rukoillaan, me on saatu Jumalalta sydämellemme, että me rukoillaan joka kerta, kun me kokoonnutaan muun muassa sinun puolestasi. Mulla meni niin, se meni niin kuin iholle, että mä
mä en tiedä mitä mä olisin tehnyt. Se oli niin onnellinen hetki, kun mä tajusin, että ajatelkaa, että jossain on jo. Muistakaa me toisiamme rukouksi, muistakaa seurakunnan työntekijöitä, muistakaa kaikkien vastuunkantajia. Me tarvitaan nyt toisiamme. Tämä on tiukka mutka, tämä on vaikea rasti, niin kuin suomeksi sanotaan, missä me nyt ollaan Suomessa. Että meneekö kaikki vai jääkö meille tuleville sukupolville jykevä kristillinen kirkko ja Jumalan sana ja sen opetukset. Nyt on aika herätä. Nyt on aika taistella. Ja Jumala on meidän kanssa. Jumala on meidän kanssa.